liikkuu, hukkuu pääsää loki. Nyt en koskaan mulla reppu selästä paperi. Liikkuu vuoden isoin esitää mul jotain kaveri. Mies vaan puhuu moki, ei vaan oo tarpeeksi jahkeri. Liike on lääke, liikuta suahteri. Skriivaa plans, seivaa plans. Sit kun en oikein musta move your ass. Eli skriivaa plans, seivaa plans. Sit kun aika oikein musta move your ass. Yeah, et voi olla maassa sua mal pihal. Ennen kuin sulla näkyy niiden päässä jotain vikan. Pitää sua sikan, jonka jälkeen ne pilaa sikan. Kun ne näkeekin sen sun visio, mut pitää vikan. Väistäkää nyt vaan! Mä teskin niitäkin niinku käydä slaakia. Aina mä flippaan nopeekin. Ota mä nopeekin. Ja mä ota klipin. Ota minni sano teni vitsi. Ota hitin jää. Okei joo. Money lazy. Mulla on tällä perustelma. Money ace on money. Days mulla on MySpace. Mulla on jätä Sonis ihan niinku nice ace yeah. Joko sä lopetit? Se teki taktisen temppu. Se vittu vielä noille pyörille. Miten toi jäi kiinni? Ämmäsittekö te sen? Ajettiin kiinni. Pysähtyykö se omasta halusta vai kaaditko? Ei varmasti pysähtynyt. Ehkä se on kuollut. Se on helvettiä, täällä on paljon poliiseja. Kodio. Ei